Ovatko saatavat myöhässä ja omat maksettavana? Vai olisiko nyt juuri oikea aika tehdä se uusi investointi, mutta kassa ei vaan riitä? Yritystoiminnassa on usein aikoja, joiden ylitse pääsemiseksi käteinen raha on tarpeen. Mihin yrityksesi rahaa tarvitseekaan, Siltaraha tarjoaa nopean rahoituksen ilmaisella hakemuksella ilman piilokuluja. Lainalaskurilla verkossa näet valitsemasi lainasumman kuukausierän ja kokonaismäärän jopa 300 000 euroon asti ja voit valita sopivan kuukausierien määrän. Muita kuluja ei lainasta tule. Lainahakemus tehdään sähköisesti verkkosivuillamme. Lainan vakuutena toimii luottokelpoisen henkilön antama omavelkainen takaus. Myönnetty lainasumma on maksettuna yhtiön pankkitilillä keskimäärin 1 pankkipäivän kuluessa siitä, kun takaaja on allekirjoittanut takaussitoumuksen verkkopalvelussamme. Hoida yrityksesi rahoitus kuntoon verkossa Siltarahan avulla.